No niin, tehdään tämmönen ympärikävelyvideo tästä autosta. Täällä on tämmönen retkihyllykkä ja tommonen lokerikko tossa edessä. Ja täällä nurkassa on Webasto, se on nyt päällä. Ja sitten on tää laturi. Hyllykästä löytyy inverteri. Ja tuossa ylhäällä näkyy peruutuskamera. No sitten täältä löytyy tää tekniikkapuoli eli Webaston käyttö, sen voi sammuttaa tosta. Sitten siinä on jännitelähtö 12 volttia, 5 volttia. Ja tosta lähtee inverteri päälle. Siinä on rikki toi toinen töpseli, mutta tuohon kun laittaa roika, niin hyvin riittää sähköä joka laitteelle. Olen käyttänyt lähinnä veden keittämiseen 800 wattisella vedenkeittimellä. Niin ja sitten tässä on tämmönen näppärä roskis tehty. Semmonen takaus. Etuosa nyt on ihan normaali. Paitsi että sieltä löytyy tää rekisterikilpi, joka on sitten pyörätelinettä varten olemassa. Tämmönen laite.